Moikka vaan kaikille, mä oon Maija ja mulla on tänään täällä yllätysvieras Hilla Siu. Ja hänen kanavan linkki löytyy myös videon kuvauksesta. Ja nyt me siis tehdään maisteluhaastetta. Joo, eli tää homma toimii niin, että toinen keksii toiselle jotain hyviä tai pahoja ruokia, joita niin toinen maistelee silmät sidottuna ja pitää arvata, että mikä ruoka se on ja bla bla bla. Ja sitten tässä kerätään pisteitä. Joo. Täytyy. Siis pisteitä saa silleen, kun arvaa niin kuin yhden ruoan tai niin kuin juoman oikein. Niin sitten tiedätkö, siitä saa pisteen. Juu. Eli pisteitä saa silloin, kun on arvannut oikein. Mutta siis nyt ensin mä keksin Hillalle herkkuja. Mut siis, nyt tässä on Hillan herkut. Ja sä voisit nyt Apua, saamme sit ite sen ota. No? Saamme sen ite käteen. Joo. Ota tästä, tässä on 3 kappaletta tämmöstä yhtä juttua. Niin sä voit ottaa nää tähän. Nää on tommoset. Eli nää, syömme yhden kerrallaan. Vaikka, jos haluat. Hei, onks sulla kameraan päin? Onks mä nyt kameraan päin? Suurennan pikkasen. Ihan se on. Syö vaan. Vitsi, toi ei edes osunut mun suuhun. Koitan nyt. Joo. Ei se päätä. Onks nää suolapähkinöitä? Joo. No, eikö ne pelkästään näytä wasabipähkinöitä, koska näistä tuntui sellainen juttu. Mä en tykkää wasabista. Ja nyt tulee siis seuraava. Tää on niin kuin nää loput voi kakkapylly. Mut siis nää loput 2 on lusikalla. Nyt tää toinen lusikka kaatu, joten mä yritän koota nää kaikki takas tähän. Vitsi, missä se pöytäkin on? Siinä. Miten se on? Voi vitsi ja se koira siellä lattialla. No niin, anna mulle se lusikka. Tässä on se lusikka. Tässä on se, tämä on se kuppi, jos... Joo. Oh my god. Varo, älä heiluta sitä, kun ne riippuu kohta. Yritä sanoa kertoa, että millaista se tiekko on ja mitä sä jätit. No tää on niinku mysliä. Ootapa. Se on vähän tylsä videoissa, että No joo, mut kun mä mietin. vastaa vaan jotain. Hetko, nyt mä keksin. Onko nää kaurahiutaleita? Joo! Eikö se ollut aika kuiva? Joo, siis toi tuntuu niinku myslin niiltä vehnältä jutskilta. Sitten tulee seuraava. Mä voin laittaa tän sun suuhun, avaa vaan sun suuhun, koska tää tippuu. Hei! Tässä on sokeria tosi paljon. Tää on vähän vaikeampi. Hyi. Ei oo hyvä. Sokeria ja sitten jotain muuta. Miltä se niinku maistuu? Tosi makealta. Niinku onko se sokeri ja hunajaa? Ei, mä en oo yhdistänyt 2 ainetta. Onko toi jotain yhtä juttua? Jotain yhtä juttua. Mitä mä oon ostanut kaupasta. Tai en mä, mutta leivonta. Syötkö sä tämmöstä normaalisti? En. Siis se on liivontaan tarkoitettu. Mut mun mielestä se on niin hyvä, että tiedätkö, mä halusin. Mun mielestä se oli aika makeata ja sellaista vähän omituista. Okei. Tuo on niinku, toi on slime-kökkö, kun sä laitat suuhun. Jos on jotain outoa. Arvaa nyt sitä. Okei, siis tässä on, tää on, oh my god, vitsi. Se pöytä on niinku, oh my Siinä on god. ne lusikat, varo kun sä kaadat tänne.
No niin. Onko siinä lusikas viesti juttu? Ei. Sä otit kaiken. Siinä oli siitä semmonen massiivinen kökkärä. Mä ajattelin, että se ottaa tosta pienen haukun. Mut se oli kaikki kerran. En meinaa tukehtua siellä. En mä tukehtunut siihen. Mä olet sen koko lusikan. No mut... Arvaa mitä se on. Ne lusikat oli aika isoja. En löytänyt pienempää. Teidän lusikka olisi ollut liian pieni. Mun mielestä se olisi ollut sopiva. Okei, no ota mulle teelusikka. Ei kun mä otan tuosta samanlaista. Okei, leivontaan. Tää on joku... Mä en oikeesti tiedä tätä. Tää on joku... mä kerron? Oota. No mut joku sokerijuttu. Se oli tosi hyvin jäljellä, mutta toi oli fariinisokeri. What? Saan mä nyt kattoo. Saat. Kaikki on syöty. Mut siis siinä oli suolapähkinöitä yhdestä suolapähkinäpussista. Siinä oli 3 suolapähkinää. Sitten siinä oli vähän kaurahiutaleita, jotka mulla kippaantui. Tai mä niinku levitin. Joo, mä tiedän. Sitten siinä oli pieni kakkare fariinisokeria. Joo, ja tonne mä viskasin ton. Kun sillä oli semmonen stressiloidakoilu tällä illalla. Noniin. Niin. Sun vuoro. Nyt Maija on sakkana siis apua. Mua jännittää tää niin paljon. arvaa jännittääkö mua. Mutta mä en voinut kuvata sitä videoa, kun sä et ottu. Mua ehtii nyt kamaa. Kiva, mutta... Mut ihan sama. Mutta siis laita kameraan, tai mä editoin siihen ne tekstit, että mitä siinä on. Tässä on ensimmäinen. Ai niin, itse asiassa voit ottaa tää omaan käteen. Tää on nyt sit lusikka. Siinä on se lusikan varsi. Ja varoit, et vaan kippaa. Onks täällä se lusikan päällä? Ei kun, oota. Otaks mä täältä kiinni? Oota, ei. Siis, Laita se mun käteen siihen. tässä on se, mistä sun kuuluu syödä. Varo nyt, ettei se kaadu. Nyt se meni jo sun paita. Apua. Okei, no niin. Mitä maistuu? Mulla meni sitä henke. Joo, ja paitaa. Tää on jauhoa. Joo. Se oli oikein. Et ota vielä seuraava. Haluatko sä nyt sen nesteen? Onko siellä jotain nistettä? Joo, mutta se on varmasti hyvä. Tai tarkoittaa, että se on paha. Okei. Vitsi, mun suu on täynnä jauhoa. Mä en tykännyt tosta. Anteeksi. Mun paita on nyt tyyli ihan Okei, jauhossa. tässä on nyt, että nyt mä syötän tän sulle. Oh my god, itse asiassa otetaan ekana tää vähän parempi. Eli se on tässä. Itse katso, et ei nyt näe sitä, mutta siis se on tää. Oh my. Tää on ihan kauheeta. Oh my, tää näyttää niin tyhmältä. Okei, nyt Siis mä en enää ikinä tee tämmöstä videota. nyt se lusikka tulee. Moinkin, tää on juola. Joo. Hei, et vielä ota sitä juttua pois. Haluatko se joku nyt lohduttaa sua? Haluatko sä painua sun luokse? Hei, nyt tulee... Tän olisi parasta olla jotain hyvää. Onks mun paita ihan jauhoissa, niin onks tääkin nyt ihan jauhoissa? Ei. Kirppa tuli mun syliin. Kirppa lohduttaa mun. Noniin. Nyt on Varo, ettei mitään kaadu sen päälle. Ai niin, totta joo. Mä otan nyt Ai niin, ja sulla on noin hieno. Ootko nyt? Vähän punistelemme jauhoja tosta. Olisiko mulla jotain liinajauhoa voisi nyt uhrata tähän? Mä tiedän ihan sama, tää paita ei ole mulle niin tärkeä. No entä noi housut? Ei varmaan nää housutkaan. Ettei sä muuta tipu mun tuolille. Se pitää langattaa, mut ihan sama. Oota! Saaks tällaista violettia kukkakannusta käyttää? Ei! Se on askel projektiin! Vitsi, ihan sama, ei siinä tarvi mitään. Haluatko sä juoda tästä vai haluatko sä tällaisen pienen lusikkakulauksen? Mä voin juoda siitä. Okei, mä suosittelisin ottaa lusikkakulauksen. Mutta jos sä haluat juoda, niin siinä. Onko siinä se lusikka? Ei oo enää. Voit sä laittaa sen lusikan, niin mä otan itse sieltä lusikkakulauksen. Jotain lusikkakulaus on. On tosi pieni.
No mikäs se on? Haluatko lisää? Itse asiassa pikkasen lisää. Tää on ihan sairaan pahaa. Tää on jotain voita, mutta kun mä en uskalla vielä sanoa mitä. Onks tää voita? Hyi, että tää jälkimakku. Apua! Ja sä valitsit mulle vielä hyvät. Anteeksi, näin mä kostan sun. Mä toivon nyt, että sä saat tän oikein, sitten ei tarvitse ottaa lisää niitä juttuja, jos sit sä teet mulle jonkun tosi hyvän koston. Tai sit tulee tässä peli, he. Tähän tulee toinen erä. Tähän tulee toinen kierros. Mut sä saat ensin keksiä mulle jokut hyvät ja sen jälkeen mä teen sulle. Niin mä katson niiden hyvien perusteella, etteikö mä sulle hyviä vai pahoja. Ja se on sit ihan sun päätettävissä. Joo, okei. Okay. No niin, hei, mitä se on? Arvaa. Onko tää sitä, tiedätkö, juoksevaa margariinia? Ei. Sitä juoksevaa voita, tiedätkö? Ei ole! Ei ole juoksevaa voita. Mitä tää on? Rypsiöljy. Oikeesti? Joo. Sä söit rypsiöljyä äsken. Mä en olisi ottanut lisää. Ja jos sä olisit ottanut kulauksen, niin kato kuinka paljon täällä tätä oli. Niin, mutta tiedätkö, silloin kun sä et tiedä mitä se on. Mikä tää on? Se on suolaa, se oli sitä suolaa. Ja mikä tuo oli se jauho? Tuolla on se jauho. Tuo vaatteelle meni, mutta jauho katon lähtee heti pois. Niin. Noin. Mut nyt Hilla, sä saat tehdä mulle uusiksi, koska mä haluan katsoa, että mitä tästä tulee. Okei. Okay. Vai pitäisikö mun tehdä sulle ensin? Ehkä sun pitää tehdä mulle ekana. Tai hei, tehdään niin, että ei pysty vaihtamaan enää. Niin mennään vuorotellen tonne keittiöön ja sit sillä väliä ei kuvata sitä. Mutta sitten laitetaan paperille 3 juttua, jotka me poinetaan meidän mieleen. Ja sitten toinen käy siellä ja sitten tiedätkö, niitä ei saa enää vaihtaa. Että ottaa jokut hyvät tai jokut pahat tai jokut tai niinku hyvä, paha ja hyvä. Tai vaikka paha, paha, hyvä. Niin, tai jotain semmoista. Mä en nyt ymmärrä, mitä sä tarkoitat. Eli me nyt kirjoitetaan lappuun ne jutut, vai? Joo. No niin, missä sulla on paperi? Joo, mä voin. Kirjoitamme tuohon hyppivä paviaani siihen. Ei, kun mä annan sulle paperin. 2 hours later. Hilla meni nyt valkkaan sen juttuja ja kirjoittaa ne siellä siihen lappuun. Niin mä menen kohta. Täällä on munkaan Tirppa oottelemassa. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Mä laitan tämän videon tänne. Mutta nyt mulla on täällä lapussa ne jutskat. Okei, mä näytän näille tyypeille, mitkä mä valitsin. Ja sen jälkeen mä näytän. Ups. Mailekeien keittiö meni vähän pökäleeksi. Anteeksi siis toks. Ups. Mut siis täällä on ne mun. Ja ne on siis tomaatti, tabasko ja trösseli. Super ito. Miksi tää on tässä? Kun mä rutistelen niitä. Mutta siis... Kumpi ekana? Oot valinnut mulle jotkut pahat. Mut mä en oo varma, mun täytyy vielä kysyä sun äitiltä, voiko näitä syödä. No, mene sä eka. Okei. Mut voiko sä käydä sanoa, että nyt Hilla tarvii taas apua? Joo. Äiti. Noniin. Nyt odotellaan. Siis tällä välin kun Hilla valkkaa mulle herkkuja, niin mä näytän teille, että mitkä mä valitsin. Ja siis kossaksi siitä viime kerrasta, niin mulla on täällä valkosipulirouhe, se on semmonen mauste. Sitten täällä on kurkku, se on ihan ok. Ja sitten täällä on sinappi. Ja mä ootan oikeasti innolla, että mä pääsen maistuttaa täältä Hillalla. Kuulitteko te ton rämähdyksen? Mitä siellä tapahtuu?
Okei, no mä pistän tän. Ja nyt mä tuun, että laita silmät kiinni. Joo, mä ajattelin just pistää, että mua vähän pelottaa. Se on nyt kuule. No niin. Ekana. Tää on mun pepuna. Mut ota tää, ota ehkä tirppa pois, ettei siihen. Joo. Kippat, bye bye. No niin, tästä mut istuu. Eli ekana tästä näin. Tää on nyt siis kuppi ja ota sieltä. No oikeesti jotain on. Nyt sulla tipahti syliin yksi, ootapa. No, miltä se maistuu? Tää on ihan sika hyvää, tää on strösseliä. Joo. Anna lisää. Nyt seuraava. Tää on nyt sit uusikka juttu. Avaapa suu. Ota näitä strösseleitä nyt. Mut äkkiä syö niitä strösseleitä päälle. No mitä se oli? Oikein. Syö strösseleitä. Ne oli sun mielestä hyviä, niin syö niitä nyt ton jälkeen. Mä tiesin, että tässä käy näin. Haluatko jo seuraavan ruuan? Mä tiesin, että täältä tulee jotain tulista. No mikä se on? Toi on siis tosi tulinen juttu. Sulla on muuten sit akku vähissä. Oho. Pitää laittaa latuun se. Mut siis... Onko tää Tabasco? Joo. Sitten hilla siitä. Nyt se tuli se tomaatti. Joo. Mun huuleen sattuu. Mitä varten? Se Tabasco. Ah. Saako avata? Joo. Sulla meni kaikki oikein. Eli sulla on nyt 5 pistettä. Oliko täällä oikeasti Tabasco? Joo. Ajattelin, ja sit oli ihan sika vähän siinä lusikassa ja sitten se vaan... Siis se tuntuu, että mä siis se tuntuu, että mä kuolen. Mä Niin sä syö niitä rösseleitä sitten. Sanoin tälle vähän aikaa sitten tälle kameralle tai katsojille, että minä vihaan kaikkia tulista. Ja mä tiesin, että se tulee vielä. Mä kirjoitin tähän lappuun, että Tomsku, Tapasko, Tabasco, niinku Tabasco Joo. ja rösseli. Okei. Mä kirjoitin. Tää rösseli on hyvä. Rösseli. Ihan... Ja mä varauduin, että mä annan joko tomaatin, mä ajattelin, että mä annan Tabasco pikana, niin sit se on ihan hirveätä. Mut sit siitä olisi jäänyt se Saan mä maku syödä suuhun. ton toisen Tomsku? Saat. Noniin. Sun vuoro. Joo. Käytä tätä samaa pöytää. Kuinka pieni pää sulla on? Tää vähän rutistaa. Nyt se on päällä. Mut siis... Nyt on taas mun vuoro. Au, vitsi. Niin. Mitä? Mä otin. No nyt sit päin pahoja. No mä vielä palkitsin sut viime kerralla. Näitä ei saa enää vaihtaa. Tuossa on eka. Syö se. Häh? Oot. Onks tässä niinku kuoret vai voiko mä? Laita se kokonaan suuhun. Se voi syödä kokonaan. Miten tää haisee jotenkin avitsoiselta? Oikeesti, syö se. Toi maistu kalalta. What?
Ei se taas on ollutkaan. Mitäs tuo oli kurkku? Okei. Mä sanon, että se oli kurkku. Joo. Eikö sä tykkää kurkusta? Tykkään. Paitsi no, siis mä tykkään vaan sit keskustat siitä, mikä on niinku pelkästään vettä. Nyt Seuraava. tulee, laita suu auki. Tässä tulee, mä otan sulle Onks vähän. tää lusikka nyt? Joo, tää on lusikka. Hei, nyt jos on sitä rypsiöljyä, niin sit laitat oikeesti siihen saman verran, kun mä laitoin. Joo, tää ei oo rypsiöljyä. Mä voin sen verran sanoa. Tää ei oo mitään nestettä. Suki. Haluatko lisää? Tää on vähän tulista, oota. Oho. Oota, no ole tää lusikka vielä silleen, tiedätkö, kun mä otan täällä vielä viimeistä, kun meiltä loppuu lusikat. Okei, anna mulle se lusikka. Noin. Arvaa mitä se oli. Tää on vitsi. Ai. Tää niinku sipulia ja chiliä. Tai niinku sipulia jotain tulista. Sieltä tää niinku maistuu. Mitä sä siis vastaat? Miten sä sanot? Sipuli chili sörtsäli. Se oli valkosipulin rouhetta. Ah. Mut nyt tulee viimeinen. Mä otan sitä tällä samalla lusikalla, koska meidän lusikat loppu kesken. Apua. Suu auki. Nopea tää valuu. Sulle suu. Onko pahaa vai hyvä? Vastaa jotain. Siis tää maistuu makealta, mutta tää on myös tulista. Miten sä veikkaat? Mä en tiedä tätäkään, mutta muutenkin sä voit. No. Tää on tulista ja makeeta. Jos se on pahaa, niin sä saat ottaa. Mulla on täällä vielä toinen kurkunpalanen. Nyt vastaa ensin. Oikeesti. Haluatko sä mä kerron? Oota. Nyt tää oli jotain chili-juttua. No mikä se oli? Hei, nyt sä sait sen mun kurkun. En syönyt. Mä söin näitä rösseleitä. Okei, ready. Eli mikä Se oli väkevä kotisinappi. Väkevä. Se oli kotisinappi, mutta sitten mä unohdin, että siinä purkissa muuten luki väkevä. Ja nyt mä olin sellainen, ei se muuten olisi niin väkevää. Haluatko sä tämän kurkun? Kiitti. Mä syön näitä rösseleitä. Tuo sinappi on niinku. Oliko ne niin pahat? No siis se sinappi niinku. Se oli hyvä ja pahaa. Mä en tykkää yhtään sinapista. Mä tykkään, mä syön sitä makkarankaa. Ja nyt mä puhun jo peilille. Nyt ehkä mä oon tuolla peilillä. Ai vitsi, tässä sattuu mun pää. Näin. Mutta se olisi tässä. Tämä haaste oli tässä. Kiitos kun katsoit videon. Sanoo aina kaikki ammattilaiset, mutta me sanotaan, että moikka! Silti kanava